Joku. Ei.
No mä ajattelin, että oho. Siinä on ove. Oho, nyt on. Hei, mä lähden tästä. Pystytkö suojaamaan, jos mä juoksen? Per. Sinne nurkas. Siinä ikkunalla on joku. Onko? Tuosta. Joo. Mä juoksin siihen ikkunaan. Ei mitään. Ai ai ai! Sorry. Ah, osuma! Mitä se ensin eka lai? Keskellä ensimmäisen retkisakaan. Osuma! Peli käy! Samaan tien Julianin nappasin tuosta. Siinä tuossa ikkunalla on. Joo. Osuma! Vitsit nappas tarkasti suoraan liikkeelle. Se onko sitä niitten reppaikkunalta just siinä. Yeah!
Ai ootko ne kumpi? Nauhoita. Ei perhene. Kuolla tolleen. Montako tarvii? Turvallinen.